Tämä aika lähtee liikkeelle kovasti suuruuden ehdoilla. Ihannoidaan sitä, että asioita keskitetään ja viedään kauemmaksi ihmisistä isompiin yksiköihin. Usein tuntuu siltä, että tavallinen ihminen jää kyllä tämän kaiken jalkoihin. Ja juuri tähän tavallisen ihmisen ajatukseen täytyy perustua keskustan uusi tuleminen ja keskustan vaihtoehto seuraavissa kunnallisvaaleissa. Ei siis riitä, että me pelkästään vastustetaan asioita, vaan me tullaan esittämään oma vaihtoehto. Suomi ei rakennu sillä tavalla, että Henna Virkkunen ja 5 virkamiestä esittäisi, että missä päin Suomeen voi asua, elää ja yrittää. Vaan tulevaisuuden Suomi perustuu siihen, että me uudistetaan julkinen terveydenhuolto niin, että kaikki pysyy mukana. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että kun me ollaan saatu lääkäri koulusta ulos, niin kyllä meillä on velvollisuus silloin vaatia, että hän myöskin työskentelee julkisen terveydenhuollon parissa nykyistä pitempään. Esimerkiksi siellä terveyskeskuksessa. Sitä meillä yhteiskunnassa on oikeus vaatia. Eli keskustan vaihtoehto lähtee terveydenhuollon uudistamisesta ja julkisen terveydenhuollon parantamisesta. Ei siitä, että me lähdettäisiin piirtelemään rajoja ylhäältä käsin tai uskottaisiin tähän aatteeseen, mitä nyt yritetään tarjota, että keskitetään ja asioita viedään isompiin yksiköihin. Mä uskon, että mun oma tausta 12 vuotta kunnallispolitiikassa antaa hyvän vauhdin ja hyvän meiningin siihen kunnallisvaalikeskusteluun, mitä me tullaan käymään. Olen toiminut valtuuston puheenjohtajana, maakuntahallituksen puheenjohtajana, ja se antaa hyvät edellytykset siihen, että pärjätään muuten Jutta Urpilaisellekin. Me tullaan samasta kaupungista ja ollaan samaan aikaan lähdetty kunnallispolitiikkaa, ja mä muuten pärjään siinä väittelyssä. Kädet suorastaan syyhyä, että pääsis tekemään sitä myöskin valtakunnan areenoilla, ja se on nyt sinusta kiinni. Minä toivon, että oot tukena ja takana antamassa äänen ja antamassa luottamuksen sille, että keskusta tulee takaisin. Ja keskusta tulee muuten takaisin jo seuraavissa kunnallisvaaleissa. Me voitetaan ne vaalit yhdessä tekemällä.